Käydään kaupungissa, tulemme remoon, kumpi meistä? Tämä ihme tuli oppilas. On mulla puutsit ja mä soitan kitaraa. Jopa luulis, ettei ole mua kovempaa. Kiits! Mihin sä olet laittanut koromonin? Hei, sä olet sinä! Kiitos kun autoit! Isoa lihaa! Miksi ne ovat erilaisia? Ei kiitos. Paljonko meillä on rahaa? Tuon verran. Joo, moi. Moi. Hyvää päivää. Haha. Kakka. Ostakki paljon. 3 vaan. Joo, kolme. 3 päivää. 3 lihaa, 3 päivää, joo. Anteeksi. Ei se mitään. Ja terveydeksi. Kiitos. Tuota. Mikä on mielessä? Tuota. Väärä talo. No, käydään puhumassa tänne. Moi. Oo, se olet sinä. Yksitoista. Oo. Hienoa. Se on aika hyvin nyt noussut. Eikö olekin? Joo, ei. Hyvää päivää! Meillä on kaikenlaista ruokaa ja kakkaa täällä. Tiedetään! Mä haluan myydä sinulle sipulin. Joo. Okei, mä en myy sulle mitään. No ei sitten. Voisin ostaa teiltä, hyvä herra. 10 näitä. Ja siinä meni taas kaikki rahat, joo. Joo, hyvä päivän jatkoa, idiot. Tiedätkö mitä, Ramon? No mitä? Nyt mennään ja haastetaan se yksi Greymon sieltä, joko? Joo. Vähän se passaa. Joo. Paitsi että mua nukuttaa. No voi hyvänen aika. Hyvä on. Ensin nukutaan. Hyvää yötä, Matastane. Minun nimi ei ole Matastane, mutta joo, öitä. Tiedätkö mitä? Sulla on kakkahätä. Joo. Senkin saakelin saas. Osa tuolla oli varmaan vessa tuolla metässäkin, joo. Ihan sama. Elikkäs laskelmieni mukaan Meramon on nyt 7 päivää vanha. Ettehän kuole vanhuuteen, hyvä herra. No miksi minä kuolisin vanhuuteen, hä? No siksi, koska sitä yleensä kuolla vanhuuteen jossain vaiheessa. No en minä ainakaan. Ah, se teki kutaa. Ja sitten mennään Singaporeen. Sitten mennään Singaporeen. Moi. Ja tällähän voidaankin samalla etsiä niitä sieniä. Joo, et koske muhun kovuun. Et tuu tän, mene pois! Okei, murhaa se. Tiedätkö mitä murhaa tarkoittaa? Joo. Miksi et sitten murhaa sitä? Kyllähän minä koko ajan tässä murhaan. Ei se murhaus kuule semmonen yksinkertainen asia ole, kun se ei koskaan murhannut kenttä. No ei oikeastaan, mutta kun tuotat noin. No niin, niin. Sumutosi. Muun malkkaus kuuluu osaksi tätä murhaussessiota, joo. Ja meidän on etsittävä se Greymon käsiimme. Greymon, apua, katso, tuolla on sinun aiempi muotosi. Joo. Mitä sä tuut siihen? Minä haluan tapailla. Sutta.
Murhaa se! Mikäs se oli? Äläpäs tee power uppeja. Miksi muka? Siksi. Meramon! No mitä? Mä en tykkää siitä, että sä oot näin huono tämmösiä normivihollisia vastaan. Jaa. Johtuisko se siitä, että sä oot niin surkea kouluttaja? Johan tästä on puhuttu. Saakeli. Saakeli vieköön. Saakeli vieköön. Saakeli vieköön. Saakeli vieköön. Vieköön. Vieköön saakeli. Saakeli sas. Kaputerimon. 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 Ette hänkä kimppuuni, niin herra kapu. Kapu. Kapu kapunen. Kapu kapunen. Kakapu kapunen. Kaapo. Ja kaapojen maa. Missä kaputeri on? Mikä tuo oli? Ai sille voi puhua. Moi. Jaha. Tämä kaupunki näyttää... kompo suurilta. Minä olen kuullut sinusta. Sinä olet tehnyt paljon kaupungille. Sinun täytyy olla varovainen, jos menet tuonne. Digimonit voimakkaampia. Onks täällä... Mitä? Väitätkö siis, että... Onks tää nyt se paikka, mihin mun pitää mennä? Oh shit, en mä haluu tänne! Jaaha! Tämä on Ancient Bone Swampi! Jaa, poika! Vaikka tämä... Identiteetti onkin vähän epäselvä, niin hän tietää jotain. Minulla on paha aavistus! Mennään etsimään hänet ja otetaan yliä ja hankitaan vähän vastauksia. Meillä ei ole mitään näitä todisteita. Vai niin? Oletpa sinä tylsä rimpula. No anteeks, kun mä en nyt okei okay, on niinkö... Mä olin tulossa haastamaan Greymonin. No, oli miten oli. Musta Digimon. Ja se roska. Koska vuodella on vaan hyviä kysymyksiä. Eikö siis? On kyllä. Mulla on paljon kysymyksiä päässä. Meidän täytyy ei tehdä parhaamme löytääksemme sen pojan. Se jätkä näyttää melko voimakkaalta partnerilta. Eikö siis sillä on voimakas partneri? Joo, on varmasti, kyllä. Jos sinä tulet ongelmiin, huuda minua. Minä pelastan, hehehe, okei vai, se oli vain vitsi. Kyllä apua aina on tarpeen. No, aloitetaan tutkinnat. Tehdään tämä. Hei Akio, aloita minua! Sinä se meni taas! Joo, kiitoksia tuota. Meram. Niin? Mennään takaisin. Okei. Mulla on nälkä. Voi. Oi hiivatti. Syö tämä. Ja me syömme myös tämä. Kiitoksia. Greymon. Greymon sama. Missä te olette Greymon sama? Minä olen täällä! Missä? Täällä! Tuo ei ole Greymon! Se ette ole Greymon. Minä olen Kaputerimon. Ja. Greymon! Mitä? Greymon! Mitä? Greymon! Mitä? Missä se on? Missä? Oh! Te ette ole Greymon! Olenpas! Minä olen maailman mahtavin Greymon! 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 Voi saakeli, nakkaa sille vähän rekoveria. Murhasi! Murhasi! Isuo! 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 Mun valkkaus, se on mun lempiharrastukseni, joo. Tosi. Tapasi! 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 Joo joo! Ettekö minulle pärjää? Minä olen mahtava ihmon! Minä aion tuhota tämän maailman! Ai, älä hyö minua! Älä! Lieminen sattuu! Tämä sattuu! Sattuu vieläkään! Siitä sai! Saimme potan! Saimme potan tältä meidän
joltain. Mihin meidän pitää mennä? Tuolla. Onks tuolla Raymond? Täällä se on. Hyvä on. Hyvä on. Tiedätkö mitä? No mitä? Okei. Hyvä on, syöttävä. Olkaa hyvä. Minä en tykkää. Minä käsken täällä. No ei sitten, hyvä on, hyvä on, hyvä on, hyvä on. Saakeli, en minä ymmärrä tästä pelistä mitään. Hyvä on tapella. Noniin. Aaaaaa, soitte, oletteko te te? Oletteko te täällä treenaamassa? Kyllä. Hyvä on! Sä olet minun maiseni kaveri nyt. Miksemme me vähän tuota noin? Vähän tappelisin, no niin. Jos ymmärsin oikein, niin tämä on harjoitustappelu, eikö niin Greimo? Joten jos mun Digimon kuoli, niin sehän, tai siis häviää, niin sehän ei kuole, okei? Okay? Sovitaanko näin? Sä et siis tapa sitä, ymmärrätkö? No niin, ole varovainen. Siellä on näin. Mikäs tää on? Kokeillaan tätä. Jee, Geogreimonin voimaa! Okei, se oli sellainen. Hyvin jännä. Jaa. Jaa. Olipa sekin testattua. Joo. Meissä elää limpun tämä limpun tämä henki, joo. Limpun henki elää meissä, kyllä. Kyllä. Siksi voimme käyttää limpun erikoistaitoja. Joo, niin se on kyllä joo. Siinä sai. Haluut sä turpaa? Haluut sä turpaa? Ole hyvä. Ei tää oikeesti, ei tää paha vastus itse asiassa. Ei ole. Mä luulen, että taas vähän pahempi, mutta ei tää periaatteessa. Näillä näkyy. Oi. Tapossi, ei oo elä tapa, elä, se on meidän kaveri. On meidän kaveri, älä tapa sitä. Ethän. No ei tietenkään. Oho, ups. Tekäs tässä näin kävi. Emme mitään tehnyt. Fire Tower! Yeah! Oi! Nyt sinä kyllä nappasit minut. Olette hyvä. Olette melkoinen kesyttäjä. Haluatko kertoa minulle nimeesi? Joo. Ai se on Rimpula. Ajatella, että täällä on tuollainen kesyttäjä. Tuo oli semmonen taistelu, jonka minä haluaisin nähdä Kolossiumissa. Minä aion palata kaupunkiin. Minä olen reseptionisti tuolla Kolossiumissa. Joo. Minä odotan sinua siellä. Tulethan sinä paikalle, Rimpula. Hyvä on. Hyvä on, Kureimon. Kureimon, selvä homma, joo. Onks täällä vihreitä sieniä? No en minä tiedä. No, jatkamme etsiskelyjä ehkä ensi jaksossa sitten. Nähdään siellä, siis siinä toisessa jaksossa, joo. Moikka! Moi! Joo.